Moikka kaikille, mä oon Saara ja tervetuloa mun kanavalle. Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään mä aion kertoa 10 vinkkiä siihen, miten just sinäkin voit vähentää sun omaa kulutusta. Kulutusta mä katselen tässä videossa aika silleen laajasti, eli myös sitä, että paljon niin kun rahaa me käytetään, plus sitä, että minkä verran kulutetaan maapalloa. Jos sua kiinnostaa nämä mun 10 vinkkiä, niin jatka ihmeessä tämän videon katselua. Ensimmäinen vinkki on se, että tee kuukausibudjetti kaikille asioille, mitä sun tarvii ostaa. En tarkoita sitä, että ok, meidän ruokabudjetti on tämä ja sit kaikki muu on tässä, vaan mieti, mitä se muu pitää sisällä ja mitä sä tarvit siihen ruokabudjettiin. Pitääkö se ruokabudjetti sisällään myös ulkona syömisen vai pelkästään noi kaupasta ostettavat ruuat? Ja sitten mitä se muu on? Paljon sä voit missäkin kuussa käyttää vaatteisiin? Minkä verran voit käyttää kampaamo, ihonhoito, mitä ikinä tämmöisiä tarviitkaan. Mitkä on ne sun elämän peruspilarit ja paljon voit missäkin kuussa käyttää niihin rahaa? Tää on semmonen, mikä selkeyttää ihan tosi paljon sitä omaa kuukausibudjettia. Ja mä oon huomannut, että silloin kun tälleen tulee tehtyä, valehtelisin, jos väittäisin, että joka kuukausi ei todellakaan. Mutta silloin kun tää tulee tehtyä, selkeys siitä omasta budjetista ja kuluttamisesta on tosi paljon suurempi. Ja mun pitää ihan selkeästi ottaa omasta neuvostani tässä kohtaa vaari. Toinen vinkki kulutuksen vähentämiseen. Tää pätee sekä siihen rahalliseen että niin kuin kestävään kehitykseen ja kulutukseen on se, että mieti ennen kuin ostat. Ihan oikeasti mieti, tarvitko sen tavaran. Mihin sä sitä käyttäisit, miten paljon sä sitä käyttäisit, minkä verran se vaatii sulta sitä hoitoa, että se pysyy kunnossa ja käyttökelpoisena. Mitä varten se tavara on? Onko se sellainen, mitä sä tarvit sun päivittäisessä elämässä? Onko se sellainen, mitä sä tarvit niin harvoin, että voisitko sä vaikka vuokrata sen tai ostaa jonkun kanssa kimpassa? Ja tällaisia asioita kannattaa miettiä ihan ennen joka ikistä ostopäätöstä. Koska mä oon huomannut, viimeksi viime viikonloppuna tein semmoisen nopean ostopäätöksen ja rikoin omaa sääntöäni, että sovitan aina kaikkea ennen kuin ostan. Niin ostin paidan, joka ei sitten mulle sopinutkaan. Ja se oli sen takia, kun mulla oli kitisevä lapsi mukana. Ja mä katsoin, että toi voisi olla sellainen, mikä kävisi mun elämään. Mä en miettinyt sitä sen tarkemmin, vaan ostin. Ja nyt se makaa mulla tuolla työhuoneessa valmiina lähtemään kierrätykseen. Neljäs vinkki on se, että pidä tavaramäärä sellaisena, minkä sä pystyt hallitsemaan. Meillä varmasti jokaisella on se oma niin kuin maksimi siihen, että minkä verran tavaraa me pystytään hallitsemaan, minkä verran on meille se sopiva määrä, minkä verran me jaksetaan huoltaa, mikä meidän elämään sopii, mutta mieti se sun oma maksimi ja pitäydy siinä tai sen alapuolella mieluummin. Se auttaa sun omaa jaksamista ja se, että sä tiedät aina kaiken, mitä sä omistat. Et ei tuu silleen, että olikohan meillä sitä ja olikohan meillä tätä. Ja sitten kun et ole ihan varma, kun et ehkä jaksa lähteä etsimään niitä, niin meet ja ostat uuden. Mun vinkki on siis, että yleisesti omistat sen verran tavaraa, mihin sun muistikapasiteettikin riittää ja oma jaksaminen, jotta niistä tavaroista saa mahdollisimman paljon hyötyä irti. Viides vinkki on, että panosta laatuun, älä määrään. Ja tää tuntuu jotenkin aina niin helpolta sanoa, että no, että ostat vaan vähän kalliimpaa ja se kestää. En tarkoita sitä, vaan tarkoitan sitä, että osta laadukkaampaa. Mieti niitä materiaaleja. Katso vaatteista. Vaatteet on aina niin helppo esimerkki. Katso vaatteista, että mitä materiaalia se on. Onko se puuvillaa? Puuvilla on aivan äärettömän hyvä materiaali huoltaa. Onko se sellainen väri, mitä sä pystyt huoltamaan siinä tapauksessa, että jos se haalistuu? Onko se materiaali miten paksua, ohutta? Näetkö sä, että se kestää sitä kulutusta, käyttöä? Tätä pystyy laajentamaan joka ikiseen tavarakategoriaan ja miettiä niitä, että mitkä on tämän laadukkaan esineen merkit. Ja täyttääkö tämä esine ne laadukkaan esineen kriteerit just tässä tavararyhmässä? Ja en missään nimessä tarkoita sitä, että pitää olla aina kallista. Halvallakin voi saada hyvää. Erityisesti suosittelisin tässä sitä, että kun meet kirpputoreille, kato, että onko se tavara laadukas. Ja jos se on, niin maksa vaikka se muutama euro enemmän. Jos sulla on vaikka euron vaate, mikä näyttää jo valmiiksi semmoiselta, että se ei ehkä kestä kovin hyvin käyttöön, versus jos sulla on se 10 euron vaate, minkä sä tiedät, että se on laadukas, se on hyvältä merkiltä, se on hyvässä kunnossa ja sä voit nähdä, että se kestää pitempään. Niin sen sijaan, että sä käyttäisit sen euron ja pääsisit halvemmalla siinä hetkessä, osta se 10 euron tuote ja pidä se pidempään. Sitten vinkki numero 6, että yritä löytää niitä monikäyttöisiä tuotteita. Vaatteissa semmoinen esimerkki, että yritä löytää vaatteita, mitä sä voisit käyttää sekä juhlassa että arkena tai monessa arjen eri menossa. Semmoisia vaatteita, mitkä on helppo muuntaa tosi pienillä jutuilla juhlavammaksi tai rennommaksi. Semmoiset on niitä, mihin kannattaa ihan ehdottomasti satsata. Sisustuksessa esimerkiksi erilaiset viltit voi toimia tosi hyvin, erityisesti lapsiperheessä. Vauvalle, ne voi olla sohvalla. Yritä panostaa sellaisiin tuotteisiin, millä olisi monta eri käyttötarkoitusta sen sijaan, että sulla olisi yksi jokaista tuote. Sen sijaan, että sulla olisi yksi
vaikka jokaista keittiöpientarviketta, niin yritä miettiä niitä, millä sä voisit saada monen asian hyödyn yhdellä tuotteella. 7. vinkki kulutuksen vähentämiseen on, että tee ruokalista. Se kuulostaa tylsältä ja se välillä sitä onkin, mutta tee ruokalista ainakin seuraavalle 3-4 päivälle. Viikko on mun mielestä välillä vähän vaikea hallita siinä, että tulee aina niitä yllättäviä tilanteita. Lähdetäänkin ehkä ulos syömään, meetkin käymään vanhemmilla ja siellä onkin ruoka tai päätätte ystävien kanssa tehdä yhdessä ruokaa. Semmoinen niin kuin viikon ruokalista on aika muuntumaton mun mielestä. Et se 3-4 päivää antaa hyvän muuntumavaran siihen, että vaikka sä tekisit sen vaikka ensimmäisenä toisena päivänä sitä sun listaa, sen ruoan, ja sit tuleekin se yllättävä ulkona syöminen, kaverin luona syöminen, mitä ikinä, niin sit se ruoka ei ole pilalla. Mä oon huomannut ainakin välillä sen, että jos on viikonlista ja mä oon tehnyt sen siellä viikon alkupäässä sen ruoan ja oletan, että siitä syö vaikka 4 päivää. Mutta jos siinä onkin niitä 1 tai 2 niitä muuttuvia päiviä, niin se onkin yhtäkkiä 6 päivää vanhaa se ruoka. Mä en ole mikään ihan hirveän tarkka tai silleen, että ei ole niin nökönuukaa, että monta tuntia se ruoka on siellä jääkaapissa istunut, mutta kyllä se 6 päivää alkaa olla jo siellä niinku ääripäässä. Niin mieluummin, mä oon kokenut itse, että se 3-4 päivää on tosi hyvä sellainen, missä on muuntumisvaraa, mutta se antaa sulle sitä järjestelmällisyyttä ja se antaa sulle sen tiedon, mitä on tulossa ja sä osaat hyödyntää niitä tavaroita sun jääkaapissa ja ruokavarastoissa paljon paremmin kuin se, että sulla ei ole mitään suunnitelmaa ja aina yrittää pikkasen vaan käydä lähikaupasta hakemassa ja kyhätä vaan jotain kasaan. 8. vinkki. Pidä sun jääkaappi siistinä. Heti jos jääkaappi rösähtää, mä huomaan tän, ja siis missään nimessä en tarkoita, että tätä ei meillä tapahtuisi, mutta jos ja kun käy se tilanne, että jääkaappi on sotkuisempi, tai sä et näe kaikkea selkeästi, mitä siellä on, tai ne ei ole jotenkin järjesteltynä, niin heti alkaa tulla ruokahukkaa. Heti sieltä jääkaapin takaa löytyykin sieltä, että täällä on joku kurkku, mikä on ihan mädäntynyt, tai siellä on se juusto, mikä kasvaa jo hometta, tai tällaisia asioita alkaa tapahtua, kun jääkaappi ei ole siisti. Niin vaikka se tuntuu jotenkin semmoiselta asialta, mitä harvoin tulee siivottu tai harvoin järjestelty, mutta se on lopulta se asia, mitä me käytetään ihan joka ikinen päivä ja monta kertaa, niin sen takia se tulisi olla siistinä, jotta vältytään ruokahukalta. 9. vinkki on vähän semmoinen kaksiosainen ehkä, mutta ensin on se, että tee kaikki mitä vaan pystyt, niin itse. Silloin sä tiedät, että kuka sen on tehnyt, miten se on tehty. Ja tietenkin tässäkin tulee aina se materiaalikysymys, että mistä materiaaleista sä teet sen, miten ne materiaalit on tuotettu ja niin edelleen. Mutta varsinkin jos käytät kierrätystavaraa, niin tee mahdollisimman paljon asioita itse. Vaatteita, huonekaluja. Kaikki DIY-jutut on plussaa, koska varsinkin jos sä teet sen kierrätetystä tavarasta, niin sä hyötykäytät jo sitä, mitä sä jo omistat, tai mikä on jo kertaalleen jonkun omistuksessa ollut, ja mikä olisi muuten siinä isossa spiraalissa kohti kaatopaikkaa. Niin sä otat sen tuotteen sieltä ja keksit sille uuden käyttötarkoituksen, niin semmonen on siis sekä maapallon että meidän oman kulutuksen kannalta aina ihan ääretön plussa, koska varsinkin kierrätys-DIY-juttuihin harvoin tarvii käyttää kauheasti rahaa. Tähän vähän liittyen semmoinen niin kuin pieni sivuraide on myös se, että tavaroiden huoltaminen tulisi olla ykkösprioriteetti meille kaikille. Jotkut pienet vaatteiden parsimiset, kenkien lankkaamiset, ihan siis kodin huollosta lähtien siitä, että lattiat pestään ja pidetään huolta kaakelisaumoista ja kaikki tällaiset, mitkä lopulta vaikuttaa siihen oman niin kuin elämän kestävyyteen, siihen miten sun ympäristö kestää, siihen miten sun vaatteet kestää, miten ihan kaikki kestää meidän ympärillä. Äärettömän suositeltava juttu on siis huoltaa niitä jo omistamia tavaroita. 10. vinkki on, että panosta ilmaiseen liikuntaan. Jotenkin koronapandemian myötä vasta tajuttiin, että miten paljon meillä on ihan siis äärettömän hyviä ilmaisia liikuntamuotoja tarjolla, mitä ei ehkä ainakaan omassa elämässä tullut hyödynnetty niin paljon kuin mitä varmasti olisi voinut. Ulkokuntosalit, metsäreitit, metsä itsessään liikuntamuotona, metsässä kävely, metsäjuoksu, mitä kaikkea, kesällä tietenkin uiminen luonnonvesissä ja tietenkin luistelut ja hiihdot ja tällaiset vaatii sen, että sulla on se väline lähteä sitä tekemään, mutta niitäkin voi hyvin saada kierrätettynä ostettua second handin paljon edullisemmin, niin nekin on hyvin edullisia verrattuna esimerkiksi 100 salijäsenyyteen kuussa. Niin panosta erilaisiin ilmaisiin liikuntamuotoihin. Moni näistä on meille tarjolla ihan ilmaisiksi, kun vaan lähdetään omasta kotiovesta. Ja ei edes tarvitse lähteä omasta kotiovesta, koska esimerkiksi YouTube on täynnä ilmaisia liikuntavideoita, mitä ihan ehdottomasti kannattaa hyödyntää. Mä oon yksi niistä ihmisistä, ketkä ei pysty hyvin tekemään itsekseen mitään, niin just, että jos sopisi vaikka kaverin kanssa, että hei, meillä on kerran viikossa niin YouTube-treenitreffit jommankumman luona, ja tehdään 1,5 tunnin joku treeni,
tai tunnin treenit, tai yhdistellään joku just silloin meille sopiva treeni, tai että vuorotellen valitaan se video, mitä tehdään, niin esimerkiksi tällaiset taas boostaa tosi kivasti sitä tekemistä, jos oot yhtä huono tekee itseksiään kuin minäkin. Ja tässä oli mun 10 vinkkiä kulutuksen vähentämiseen. Toivottavasti tykkäsit tästä videosta. Muistathan painaa peukun ylöspäin, jos niin teit, ja tilat mun kanavan tuolta punaisesta napista. Se on täysin ilmainen. Ja toivottavasti sun kulutusta vähentävä teko, jos nautit näistä mun ekominimalismisisällöistä. Mä teen videoita myös lifestyle- ja perheaiheista. Ja tervetuloa tänne mun kanavalle niitä seuraamaan. Videot tulee ulos aina joka sunnuntai. Joka toinen viikko mä kuvailen myös mun päivittäistä elämää vlogien muodossa. Mulla on pieni tytärkoira ja mies, että jos kiinnostaa semmonen pieni perhe-elämä, niin semmoisiakin videoita löytyy täältä mun kanavalta. Mutta nyt en höpöttele enempää. Päästän sut jatkaa päivää tai mun muiden videoiden katselua. Me nähdään sun kanssa mun seuraavalla videolla. Moi moi!